Checkpoint reached. Kyllä. Aha. Jaa. Että ammun kaikki siitä äijästä läpi. No mikäs siinä? Onneksi tuli just checkpointti. No mä ammun ne kaikki äijästä läpi. Meidän asia tuli sen taakse, niin reijät kyllä tohon... tohon tota niin seinään. No. Winch is... Vittu, käännys saatana äijällä, kun vittu käännys saatana fiilijärä päätä, virs! Si, hökäskyt taas tukenta, kyllä! Puhelimet vaan soi. On. Pitäisikö vastata? Oi perhana sä tuli haulikolla. Pistetin 0 MCS. Helvetti. Jumalata puhelin. Nyt sä kyllä hait. Mäkin haluun teräs puhelimen. Ei, kyllähän soi. Mikäs tota niin, minkäs matta sinne taas, et mulla on meinaa viimeinen lipas menossa? En. Mä sain panoksia, jih. Mulla on 2 lipasta enää. Tästä tulee varmaan kohta semmonen tarkkas piste, toivottavasti. Mikäs tää on? Tää näyttää kivalla. Pistää vielä NR, niin on kaikki hyvin. Ai niin joo, tää on tää kohtaus. Voidaan joko mennä tästä tai me voidaan mennä tästä alhaalta. Si. Missä sieltä alhaalta, mä menen tästä näin. Okei. Mutta molemmissa tarvitsee tota niin, pimeä näkölaseja. Eikö mitään oo? Joo. Juu. Night vision kakelu. Tää oli mulle kyllä pahaa kohta, vaikka ei sillä tulla. Mitä sä nyt saat sulta maa? Vittu. No vittu! Se oli siinä ikkunassa. Pöh. Kestävä jätkä. Kato, noin jumala. No checkpointti sulle. Ala. Vittu! Saatanan perseereikä perki! Ele. Vittu, mä lopetan ne pelin. Kyllä. Älä perse! Onks sulle näpähä? No niin, se on life jäljää. Nyt ei pitäis olla enempää vihollisia. Nyt tulee tää kaikista ärsyttävin kohta, se on vielä paha. Siinä. Okei, okay. Meillä on muutama vaihtoehto, mistä mennään joko tästä tai täältä. Mä suosittelen mennään täältä. Mä en ole tästä kohtaa pidemmällä pelannut, mä tiedän kyllä suurin piirtein mitä tästä toimitaan. Mä voin kertoa, tää on aika hirveä.
Joo, mä vedin tää Iisillä ja siinä tuli muutama kuo. Heitä nyt tulee fru. Helvetti näitä saatanan botteja, kun menee eteen. Kohta tulee sinne, kannattaa varo, kohta tulee siitä. Ota pois sen jo, siellä on vielä pää pidemmällä. Kannattaa ottaa botit jonnekin turvaan. Yks viimeisellä kun viisi tuli käteen meno. Tänne tulee yllättävän paljon tätä porukkaa. Siis tänne tuli kun mä pelasin koko ajan vaan lappas porukkaa sitä tyhjästä. Ai perhaa. Onko tullut kasvi? Hei, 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 mistä? Pittu botti väist! Saatana mennään kuo. Aha. Se oli kitsos. Sori. Vai mitä fosforus sitten on? No joo, tää on kuitenkin tommos tuliperästä. Nää rappelsit. Mä en kyllä nyt yhtään mukaan tässä pelissä. No potet loppuvat tyhjää. Siellä on yksi mennä siellä äijäsen takana, mutta... Nää on pulla tyhjää. Jaa, toi ei ampu niinku maan läpi. Toki, tai seinän läpi. Os. Se on niinku sä kyyvissä tossa noja ampu seinä. Noni, kiva. Tuvee. Tykkään kyllä tästä tossa, tää ei mikään huono. Joo. On kyllä ihan mukavan taktinen ja sille. Se on vaan hankala ha. Mikäs täällä on? Onks tää mitään? No, tuus. Tähän peliin olisikaan saanut kyllä lisää semmosia niinku piilopaikkoja, missä on niinku aseita tai ylimääräisiä ammuksia tai semmo... Niin, niin, jotain semmosia naatteja tai... Niitähän, niitä ei oikein missä. Ei. Hei, paljon voisiko siirtyä, kiitos. Tyhjä näyttää... Olen... This won't be a hostage situation. Yeah. They have enough conventional firepower to kill everybody in here. Bloody hell. They wanted this to be horrible. Exactly. Okay, get on. Sharon, this building is secure. We're moving to the next. Hey, you know what the cops are doing? Still hanging back. Mm. Ah, totta. Tossa on pari tyyppi. Eiku täällä on omia. Eiku mitä? Eiku mitä te... Joo, Ai, mihin tässä oli kartta? Ui, perihanaa! Huu! Mistä tää laukaus tuli? Tää on puoliks ka... Kauhupel... Kaikki tapet... Ai, taka, perihanaa! Helvetti botit, varo. Oi, kiitos, ihana pikku äly.
Perhana on mun ekaanko mennä tuolla, mä saan heti kuonon lisää. Hei, täällä on hyvä paikka. Ka? Ai, siinä on se kilpitytti. Katolla. Ei ollu hyvä idea. Okei, mä myönnän. Siellä oli meidän muutama heijä siellä ylhää. Nähdään kuinka parra pelaa. Noniin. Tossa, voisin